Hei Saan. Terve. Nyt on koittanut se aika, kun me juhlistetaan sitä, että mulla on tullut 20 000 tilaajaa tuveen. Siis tää on vaan hullua. Siis kiitos. Onne. Jokaiselle, kiitos jokaiselle. Te olette siis aivan mahtavia. Kiitos, että olette jaksanut mua ja mun videoita. Ja kiitos, että olette jaksanut tilaa mun kanavat, että olette jaksanut tsempata mua. Te olette niinku parhaita ja mä rakastan teitä. Kiitos aivan älyttömästi. Ilman teitä ei olisi mua. Me tosiaan juhlistetaan tätä juttua Skumpalla, ja tässä itse on teille yksi kilpailu ja kilpailun säännöt sun muut. Meni jo kerron teille videon lopussa, että kannattaa olla tarkkana. Niin, tai että vaan tylsä, kun tää ei ole tällainen poksuva. No ei, tai itse haise pahalle, mut ota sun lapsi. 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 Ai ai ai. Uhu, ei mennyt yli. Kippis. Kippis. Tää itseasiassa ihan... No joo. Mitä mä sanoisin? 4/5. Se on kans 4. No hyvä. Ja tämä malja on omistettu teille kaikille. Eli siis tän 20 000 tilaajan kunniaksi mä ajattelin järjestää teille pienen kilpailun. Mä en tein, kun mä sain muistaakseni 3000 tilaajaa, mä tein sen kilpailun, että mä menen teidän kanssa kahville. Tää on vähän, en mä nyt tiedä, sama tyyppinen, mutta tää on paljon parempi ja mä oon ihan varma, että ainakin joku teistä tulee tykkää tästä. Mun mielestä olisi tosi kiva idea toteuttaa. Eli siis tosiaan tän videon pointtina on se, että mä järjestän siis teille kilpailun, jonka idea on, että mä vietän yhden kanssa teistä vietän kokonaisen päivän aikaa. Voidaan esimerkiksi mennä elokuviin tai syömään tai ihan mitä vaan, mut viimeksihän oli se, että mä kävin vaan kahvilla joku 15 minuuttia lähden kotiin. Nyt mä niinku vietän koko päivän niinku aikaa yhden kanssa teistä. Se on tosi vaikea sanoa. Ja se sitten loppujen lopuksi voittaa tämän kilpailun, saa totta kai päättää mitä me tehdään. Mut pitää vaan muistaa, että pitää ottaa omat rahat mukaan ja mä otan totta kai omat rahat mukaan. Kilpailun säännöt tulee tässä. Ja ensimmäinen tärkeä sääntö on se, että on sillä ikäraja 15. Ja se on ihan sen takia, että mulla on helpompi valita, kun tulee vähän vähemmän niin kuin ihmisiä niin kuin tavallaan kilpailemaan. Ja toinen syy on se, että jos sä oot 15, niin mä tiedän, että tosi monia vanhemmat ei halua päästä jotain 14-vuotiasta niin kuin lasta mun kanssa jonnekin, koska ne ei edes tiedä, kuka mä olen. Joten sen takia mä päätin laittaa täksi ikäraiksi 15. Mutta älkää huolettiko, sit kun mä saan 25 000 tilaajaa, niin mä järjestän uuden kilpailun, mä tiedän mikä se on. Ja siinä ei mitään ikäraa, siinä saa kaikki osallistua. Mutta valitettavasti tää on nyt K15, koska mä tiedän, että mulla on myös katsoja, jotka on yli 15-vuotiaita. Ja sit totta kai tosi tärkeä juttu on myös se, että jos sä haluat voittaa tämän kilpailun, niin sun pitää A olla mun kanavan tilaaja, eli sun on pitänyt tilaa mun kanava. Ja sit sun pitää kirjoittaa, kaikki kirjoittaa siis YouTube-kommentteihin. Sun pitää kirjoittaa YouTube-kommentteihin, miksi just sun pitäisi voittaa tämän kilpailu, ja jos sä voitat, niin mitä sä haluaisit tehdä mun kanssa. Ja sit vielä se totta kai kirjoitat, että miksi sä haluat just mun kilpailun voittaa. Ja sit myös yksi tosi tärkeä juttu, totta kai mä voin ottaa teidän yhteyttä, on se, että laittakaa myös kommentteihin teidän sähköpostiosoite. Jos te ette halua laittaa sitä kommentteihin, niin laittakaa Instagram-direktiin, mutta helpompi olisi, jos te laitatte niin kun ihan tänne niin kun YouTube-kommentteihin, niin mä löydän teidät paremmin. No sen takia, että jos just sinä voitat tämän kilpailun, niin mä otan sun yhteyttä ja puhun sun kanssa just, milloin me nähdään ja mitä me tehdään ja muuta. Ja jos jotain jäi epäselväksi, niin kaikki sille infot ja nämä säännöt löytyy deskissä, infoboksissa. Eli kuvausboksissa, kyllä. Ne. Ja vaikka ei jäisi mikään epäselväksi, niin kannattaa silti tsekata, koska jos onkin joku, mitä sä oot missannut, niin kannattaa tsekata aina se, niin siinä lukee sitten kilpailusäännöt. Ja teillä on siis tosiaan kilpailuun aikaa osallistua viikko, eli ensi torstaina tähän päivämäärään, tänä päivämääränä, niin tämä kilpailu niin kuin loppuu, päättyy, ja sit mä valitsen voittajan. Ja mä teen siis silleen, että mä valitsen suunnilleen 5, jotka on laittanut parhaimmat niin kuin perustelut ja muuta. Ja sit otan teihin kaikkiin yhteyttä ja valitsen sit yhden, niin kuin mä puhun teidän kanssa lisää, ja valitsen sitten yhden teistä. Mutta tosi kiva, jos haluatte osallistua. Ja ei mitään hätää, jos just sä et voita tätä kilpailua, niin mä oon tosiaan tulossa Tubeconiin molempina päivinä. Että jos sä oot tulossa sinne, niin siellä sitten nähdään. Ja tämän lopuksi mä haluaisin vielä sanoa, että iso kiitos teille kaikille, että te olette pelkkää lovea. Mä rakastan teitä, että te olette vaan parhaita. Mut oikeesti, mä en sano, mutta mä oon ihan kertynyt. Kiitos kaikille ja moikka. Ja onnea kilpailuun.